Magnus Pääjärvi sätter pucken i klykan. Immonen pepprar. Jarkko Immonen! Oli ystäviä, aivan peltikin, nyt on teljetty herrojen Nyt Realainen! Kunnes on tullut sen aika juhlia. Nyt poika sanoo, se kylmäisen alla ja huutaa. Iskootte Petto Pesonen, se on kommer! Skrik! Meidän poika on tullut kotiin. Kevät tullessa alkaa se kiima, alkaa kellosta loppua tiima. Vielä viimeisiin tosikoitoksi, ympärlevoton me juuden päästäkin. Vaihtu vuosittain ystävät naama. Viktor Fast! Han är bättre! Nyt poika sanoo, Eli sitten Antti Pihlström! nyt poika sanoo, se valvoo se riikkuu ja rännää. Katselemalla, meidän poika on tullut kotiin. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Där är det ett faktum! Det är ett faktum! Här kommer vågen!